Tietokantojen perusteet kurssin tehtävässä 2 pitää suunnitella tietokanta. Tässä vaiheessa oletetaan, että tehtävä 1 on jo tehty. Ennen kuin jatkat tämän videon kanssa, katso varmuuden vuoksi tehtävän 1 opastus. Siinä selitetään hieman tietokannan rakenteen perusteista ja varmistetaan, että tarvittavat työkalut on asennettu. Tutkitaanpa hieman tehtävän antoa. Tässäkin tehtävässä meillä on 2 tiedostoa, pääohjelma maini.py ja kirjasto courses.py. Tällä kertaa pohjakoodi courses.py-tiedostoon on annettu valmiina. Tehdäänpä niin, että aloitetaan tehtävän 2 tekeminen heti. Luodaan tätä projektia varten tietokoneeseen oma kansio. Luon työpöydälle kansion Gigabyte Task 2. Kopioin Task 1-kansiosta SQLite-työkalut myös tuohon kansioon. Käynnistetään VS Code. Valitaan Open Folder, eli avaa kansio. Avataan äsken luotu Gigabyte Task 2-kansio. Luodaan sinne uusi tiedosto. Annetaan nimeksi main.py. Kopioidaan tiedostoon sisällöksi Gigabyten tehtäväsivulta pääohjelman sisältö. Tallennetaan tämä tiedosto. Tehdään toinen tiedosto painamalla Ctrl-N ja tallennetaan se painamalla Ctrl-S. Annetaan sille nimeksi courses.py. Kopioidaan tiedostoon sisällöksi Gigabyten tehtäväsivulta kyseisen tiedoston pohja. Nämä Ctrl-N ja Ctrl-S ovat Windowsissa yleisiä näppäinoikoteita uuden luomiselle sekä tallentamiselle. Niitä ei ole pakko käyttää, sillä samat toiminnot löytyvät lähes aina valikoista, mutta näppäinoikoteiden käyttäminen nopeuttaa työskentelyä. Käydään läpi courses.py-tiedoston sisältö. Alussa on import-lauseet, joiden avulla Python saa kyvyn suorittaa käyttöjärjestelmäkutsuja ja tietokantakutsuja. Sitten courses.db-tiedosto poistetaan. Tästä on hyötyä, kun ohjelmaa ajetaan useita kertoja ja kokeillaan juttuja uudelleen ja uudelleen, jotta voidaan aina aloittaa puhtaalta pöydältä. Sitten muodostetaan tietokantayhteys, käsketään käyttämään Courses-nimistä tietokantaa. Jos tietokantaa ei ole olemassa, SQLite luo sen. Asetuksen Isolation Level nollaaminen helpottaa ohjelmointia, sillä ilman sitä tarvittaisiin jokaisen muutoksen jälkeen erillinen commit-käsky. Ensimmäinen oma funktio, joka pitää luoda, on createTables. Tässä funktiossa luodaan tietokantaan uusia tauluja. Tauluja luodaan createTable-käskyillä, joihin tutustuttiin jo tehtävässä 1. Sitten tulee 5 sellaista funktiota, jotka kaikki lisäävät tietokantaan jotain rivejä. Nämä ovat createTeacher, createCourse, createStudent, addCredits ja createGroup. Sen jälkeen tulee 10 erilaista hakufunktiota, joiden tulee palauttaa tietokannasta erilaisia tietolistoja sekä koonteja. Koska en voi antaa kurssin tehtävään suoraan valmiita vastauksia, käytän nyt opetusmenetelmänä kuvitteellista tehtävää, joka edellyttää täysin samoja taitoja kuin todellinenkin tehtävä. Tässä kuvitteellisessa tehtävässä meillä on kahvilaketju. Kahvilaketjuun kuuluu kahviloita. Jokaisella kahvilalla on nimi sekä perustamispäivämäärä. Kahvilaketju myy tuotteita. Tuotteilla on nimi sekä ostohinta, joka tarkoittaa tuotteen raaka-aineiden hankintahintaa. Kukin tuote voidaan panna myyntiin yhdessä tai useammassa kahvilassa eri hinnoin. Kahvilat tarvitsevat työntekijöitä. Yksi työntekijä voi työskennellä samanaikaisesti useammassa eri kahvilassa. Kukin kahvila solmii silti oman työsopimuksensa, jolla on oma alkamisajankohtansa. Lisäksi on olemassa erilaisia tuoteryhmiä. Näitä ovat muun muassa kaakaot, kahvit, leipomotuotteet ja erityisruokavaliot. Sama tuote voi kuulua useaan ryhmään. Kukin työntekijä joutuu käymään läpi koulutuksia ennen kuin he saavat luvan valmistaa kyseisen ryhmän tuotteita. Työntekijällä voi olla esimerkiksi lupa valmistaa kahveja, mutta ei leipomotuotteita. Aloitetaan hahmottelemalla tehtävän tietokanta. Ajatus on, että kaikki samantyyppiset rivit kuuluvat samaan tauluun. Toisin sanoen kaikki kahvilat ovat yhdessä taulussa, kaikki tuotteet ovat yhdessä taulussa ja niin edelleen. Mitä kaikkia tauluja tarvitsemme? Aloitetaan nyt noista 2, kahvilat ja tuotteet. Pääavain, englanniksi primary key, on sellainen tieto, jolla tietyn taulun rivi voidaan yksiselitteisesti yksilöidä. Kahvilan nimi ei ole riittävän yksilöivä tieto. Ei ole mitenkään mahdoton ajatus, että 2 eri kaupungissa on samanniminen kahvila. Siitä ei siis kannata tehdä pääavainta. Vaikka kahviloiden nimet olisivatkin yksilöllisiä, on toinenkin ehto. Pääavain ei muutu. Jos pääavaimet saattavat myöhemmin muuttua, jossain vaiheessa tietokannan ylläpitäjä raastaa hiuksia päästään tuskissaan.
Muun muassa näistä syistä käytämme pääavaimena keinotekoista juoksevaa laskuria, jolle annamme nimen ID. Näin on menetelty kurssin SQL-tehtävissäkin. Pääavain kannattaa luoda aina, kun on mahdollisuus, että riviin saatetaan myöhemmin viitata. Kahvilalla on nimi sekä perustamispäivämäärä. Nämä olivat kuvitteellisessa tehtävänannossa. Tuotteilla on nimi ja valmistuskustannus. Lisäksi tietokannassamme on työntekijöitä. Onko tämä oikein? Käytetäänpä yksinkertaista muistisääntöä. Jos taulussa X on kenttä Y, niin voidaan lukea ääneen näin. Y on X:n ominaisuus. Jokaisella X:llä on aina tarkalleen yksi Y. Ei enempää, ei vähempää. Tutkitaanpa siis. Työntekijä on kahvilan ominaisuus. Jokaisella kahvilalla on aina tarkalleen yksi työntekijä. Ei enempää, ei vähempää. Tässä tietokannassa kahvilalla voi olla useita työntekijöitä, joten työntekijä ei voi olla kahvilan ominaisuus. Sitä ei auta se, vaikka kentän nimeäisi monikkoon. Niitä on tarkalleen yksi, piste. Se on poistettava kahvilataulusta. Tehdään siitä siis oma taulunsa. Nimi on työntekijän ominaisuus. Jokaisella työntekijällä on aina tarkalleen yksi nimi, ei enempää, ei vähempää. Bueno. Miten työntekijät liitetään kahvilaan? Näinkö? Työntekijä on kahvilan ominaisuus. Jokaisella kahvilalla on aina tarkalleen yksi työntekijä, ei enempää, ei vähempää. Ei se näin mene. Kahvilalla voi olla useita työntekijöitä. Entä näin? Kahvila on työntekijän ominaisuus. Jokaisella työntekijällä on aina tarkalleen yksi kahvila, ei enempää, ei vähempää. Tämäkään ei toimi. Tehtävän annossa nimittäin oli, että yksi työskentelijä voi työskennellä samanaikaisesti useammassa eri kahvilassa. Kahvila ei siis voi olla työntekijän ominaisuus. Otetaanpa kurssimateriaali esille. Edellä näytetyt ehdotukset olivat niin kutsuttuja yksi moneen suhteita. Käsillä on nyt niin kutsuttu monta moneen suhde. Kahvilassa voi olla monta työntekijää ja yhdellä työntekijällä voi olla monta kahvilaa kontollaan. Kurssimateriaalissa on esimerkki, jossa on opettajia ja kursseja. Olemmeko nähneet tuon kenties jossain aikaisemminkin? Joka tapauksessa yksi opettaja voi opettaa useita kursseja ja samalla kurssilla voi olla useita opettajia. Tällöin tarvitaan niin kutsuttu välitaulu. Kurssin tekstissä kyseiselle välitaululle ehdotetaan nimeämistapaa kurssin opettajat. Nimi voisi yhtä hyvin olla opettajan kurssit. Itse tykkään nimetä välitaulut tavalla, joka ei ota kantaa, kumpi kuuluu kummalle. Nimeäisin tuon välitaulun enemmän vaikka opettajuus tai opetussuhde. Palataan nyt tähän esimerkkitehtävään. Taulujen kahvilat ja työntekijät välille tarvitaan välitaulu. Nimeän sen employments eli työsuhteet. Luetaanpa nyt ääneen. Kahvila, työntekijä ja aloituspäivämäärä ovat työsuhteen ominaisuuksia. Jokaisessa työsuhteessa on tarkalleen yksi kahvila, työntekijä ja aloituspäivämäärä. Ei sen enempää eikä sen vähempää. Tämä kuulostaa oikealta. Nyt yhdellä kahvilalla voi olla useita työntekijöitä, jokaisen kanssa on solmittu oma työsopimus. Ja yhdellä työntekijällä voi olla useita kahviloita, jokaisen kanssa on solmittu oma työsopimus. Entä sitten ne tuotteet? Yhdellä kahvilalla voi olla useita tuotteita listoillaan. Äsken opitun perusteella tiedämme siis jo nyt, että tämä olisi väärin. Onko se sitten näin? Muistetaan, että sama tuote voi kuulua useamman kahvilan valikoimaan. No onko se sitten näin? No ei todellakaan. Yhden rivin yhteen kenttään voi änkeä vain yhden tiedon, vaikka kuinka sen yrittäisi nimetä monikossa. Kenttään ei voi panna kokonaista listaa, tai muuten tulee isoja vaikeuksia. Kyseessä on jälleen monta moneen suhde. Yhdessä kahvilassa voi olla monta tuotetta, ja yksi tuote voi kuulua useampaan kahvilaan. Tarvitaan siis aputaulu. Nyt yksi tuote voi kuulua useampaan kahvilaan ja toisinpäin. Lisäksi nyt tälle myyntiartikkelille on mahdollista lisätä myyntihinta. Koska tähän tauluun tuskin viitataan jostain toisesta taulusta, teknisesti ottaen tässä taulussa ei ole aivan välttämätöntä sisällyttää pääavainta, mutta siitä ei ole haittaakaan, joten annetaan sen olla. Sitten tuoteryhmät. Nyt muistetaan, että yksi tuote voi kuulua moneen tuoteryhmään ja yksi tuoteryhmä voi sisältää useita tuotteita, joten tarvitaan taas välitaulu.
Sitten niiden työntekijöiden luvat. Kategoriaan pannaan lista työntekijöistä, joilla on lupa käsitellä kyseisen kategorian tuotteita. Eikö se mennyt näin? No ei edelleenkään. Yhden rivin yhteen kenttään voi änkeä vain yhden tiedon, vaikka kuinka sen yrittäisi nimetä monikossa. Kenttään ei voi panna kokonaista listaa. Moni työntekijä voi käsitellä samaa kategoriaa, ja samalla työntekijällä voi olla monta kategoriaa. Kyseessä on siis monta moneen suhde. Kategoria ja työntekijä ovat luvan ominaisuuksia. Jokaisessa luvassa on tarkalleen yksi kategoria ja työntekijä. Ei sen enempää eikä sen vähempää. Näinhän se juuri pitää mennä. Ykköstehtävän yhteydessä esiteltiin tietokannasta laadittua diagrammia, joka havainnollisti sen rakennetta. Voimme tehdä sellaisen nytkin. Tämä ei ole pakollinen osa kurssin sisältöä, mutta on hyvin hyödyllinen väline, joka helpottaa tietokannan hahmottamista. Käytän tähän ilmaista web-työkalua nimeltä dbdiagram.io. Avataan dbdiagram.io ja valitaan yläreunasta Go to App. Ruudun vasemmassa reunassa on dbdiagramin oma tekstipohjainen kuvaus tietokannasta ja isolla alueella on sen visuaalinen esitys. Pyyhin mallikuvauksen pois, jotta voidaan aloittaa puhtaalta pöydältä. Sitten valitsen ruudun yläreunasta Import ja Import from SQL Server. Tietokantaamme on SQLite-kanta, mutta se kelpaa tälle työkalulle myös SQL Server-muotoisena. Liitän tähän ruutuun tietokantaskeemani ja klikkaan Submit. DB-diagram tekee tietokannasta kaavion. Siirtelen tauluja niin, etteivät viivat leikkaa toisiaan, jotta sitä olisi helpompi lukea. Tuloksena saan tällaisen kaavion. Tätä kaaviota tulemme käyttämään apuna kyselyjen suunnittelussa kakkos- ja kolmosvideoissa. Nyt kun tietokanta on saatu suunniteltua, palataan Python-moduulin pariin ja CreateTables-funktioon. Meillä on tässä esimerkkitapauksessa yhteensä 8 taulua, jotka pitää lisätä tietokantaan. Ne voi tehdä erillisillä db.execute-kutsuilla, mutta kätevintä se on tehdä db.execute-script-funktiolla, jota kurssin kirjallisessa materiaalissa ei ole mainittu. Tehdään koko tietokantaskeemasta yksi kokonainen merkkijono. Se tapahtuu aloittamalla merkkijono 3 lainausmerkillä ja päättämällä se 3 lainausmerkkiin. Tämä koko merkkijono syötetään kerralla db.execute-script-funktiolle. Toivottavasti näillä ohjeilla pääset eteenpäin. Videon loppuosassa on tekoälyn laatimia kuvia tietokantasuunnittelijoista erilaisissa tilanteissa. Tämä oli ensimmäinen osa tehtävän 2 ohjevideoista. Seuraavissa osissa käydään aihetta lisää läpi. Mikäli kuitenkin menee sormi suuhun, voit tulla kurssin ohjauksiin ja kysyä siellä apua. Ohjausta järjestetään sekä tiettyinä aikoina livenä Exactumissa, että lähes vuorokauden ympäri jokaisena viikonpäivänä Discord-chattipalvelussa, jonne pääsee tietokoneella tai mobiililaitteella. Kurssimme assarit vastaavat erittäin mielellään kysymyksiin, eikä avun pyytämistä tarvitse koskaan pelätä. Kysy nimelläsi tai nimimerkillä ihan oma valintasi. Myös aikaisempia keskusteluja voi etsiä ja lukea, ja niistä voi olla hyötyä. Jos ketään ei näytä olevan paikalla, kysy silti. Useimmiten keskustelua syntyy vasta, kun joku aloittaa sen. Jos nyt kuitenkin käy niin, ettei kukaan vastaa, niin käy tsekkaamassa myöhemmin uudelleen. Vanhat viestit eivät katoa, joten kysymykseen voidaan aina hyvin vastata silloin, kun siihen on sopivasti aikaa, esimerkiksi illalla tai seuraavana päivänä. Kanavalla on myös runsaasti nykyisiä ja entisiä kurssin opiskelijoita, joten hekin voivat auttaa toisiaan. Onnea ja menestystä tietokantojen opiskeluun!